Moikka moi, voi tässä. Haluan tänään näyttää miten voit käyttää tekoälyä editoriksi videota ilman että sinun tarvitsee ottaa mitään epämääräisiä sovelluksia käyttöön Katsoven nimittäin Clipchampiin sisäänrakennettua tekoälyä. Clipchamp on ilmainen videoeditin sovellus Microsoftilta, joka löytyy Windows 11 ja jonka saa selaimen kautta käyttöön niin Macilla kuin muilla Windowsin tai vaikkapa Linuxin versioilla. Lähdetään katsomaan tekoälyeditointia. Tässä on avannut Clipchampin ja kirjautunut sinne sisään. Clipchampi voit avata tietysti tulemalla Clipchamp.comiin, jos sinulla ei vielä sitä ole, tai avaamalla Clipchamp-sovelluksen. Valitse tältä etusivulta sitten Create a video with AI. Tämän jälkeen annetaan projektista muutamia perustietoja. Esimerkiksi annan tänne nimikkeen, että haluan tässä laittaa Teamsin, älä häiritse. Video. Tämän jälkeen voi valita, minkä tyyppisestä videosta on kyse. Valitsen tässä tapauksessa muu. Syötän tänne koulutusaiheeksi. Tämän jälkeen napsautan click or add drag and drop. Tämän jälkeen napsautan click to add media or drag and drop nappia ja voi poimia tietokoneelta ne haluamani mediat, mitä haluan tässä käyttää. Käyn poimimassa joukon valmiita videoklippejä. Tässä tapauksessa pystyn pitämään esimerkiksi Ctrl- tai Command-nappia pohjassa valitakseni useampia. Valitsen nämä Huomioi, että jos tarvitset lisää videoklippejä eri kansioista, voit napsauttaa plussanappia, tuodaksesi lisää materiaalia muualta. Esimerkiksi itse tarvitsen toisesta kansiosta vielä yhden videoklipin tänne mukaan. Kas näin. Varmista, että klipit ovat oikeassa järjestyksessä tässä aikajanassa. Komenna sen jälkeen Get Started. Tämän jälkeen voit valita muutaman kysymyksen. Ensinnäkin kysytään, minkä muotoisen videon haluat, vaaka vai pysty. Tässä tapauksessa otan vaaka. Ja sitten videon mitan. Pyydän tässä, että haluan täysmittaisen. Tämä pystyy nimittäin tekemään lyhennelmiä videostasi myös, mikä saattaa joskus olla ihan tietysti kiva juttu, mutta tässä tapauksessa haluaisin videoni mahdollisimman täysmittaiseksi. Tätä sivusta voit käydä katsomassa, no, minkälaista jälkeä tässä vaiheessa on tullut. Napsauta Next-nappia sitten. Sitten voit valita vielä musiikin videosi. Täältä löytyy musiikkivalinta. Täältä voit valita myös No Music, jos et halua tänne tuoda musiikkia. Sitten yksi oleellinen asia. Mikäli nyt haluan mennä eteenpäin, voisin kommentoida tästä export ja tehdä videon loppuun. Mutta voin myös mennä katsomaan sitä editorissa. Komennankin edit in timeline nähdäkseni, mitä Clipchamp tarkalleen on tehnyt. Se ei nimittäin aina välttämättä osu kohdalleen. Tekoilytoiminnot ovat kuitenkin toimintoja. Esimerkiksi tässä tapauksessa huomaan, se on laittanut videoklippini huonoon järjestykseen. Se aloittaa outroklipilläni, jonka se on katkaisut kolmeen osaan, lisännyt sinne väliin muutamia siirtymätehosteita, mitkä eivät tässä tapauksessa ole tarpeellisia. Sen jälkeen aloittaa vasta avoitusvideollani. Mm. Eli virheitä voi sattua. Mä oon tietysti ymmärrettävää, varsinkin kun sovellus on vielä beettassa. Deletoin tässä tarpeettomat osat videota. Sen jälkeen raahaan nämä tänne aikajanan alkuun. Tässä on kaiken kohdalleen. Siinä alkaa näyttämään siltä, että kaikki olisi täällä nätisti alussa. Sen jälkeen voi tehdä vielä korjailuja. Esimerkiksi ottaa tuolta ton minkä äsken tuo automatiikka katkoi, ja lisätä sen tänne loppuun. Näin. Näin täällä muutenkin, että automatiikka on päättänyt tehdä tänne ylimääräisiä katkoja sekä tehosteita. Katsotaan muutama pätkä tästä videosta ja kurkataan minkä näköistä jälkeä tekoäly totta tosiaan tänne teki. Moikka moi, Peukki tässä. Haluan tänään näyttää, miten voit Teamsissa ottaa käyttöön älä tilan ja miten voit määrittää tiettyjä henkilöitä niin, että voivat ohittaa sen. Tämä voi olla tekoäly on tässä tehnyt hyvinkin kummallisen videon. Se on pilkkonut tämän vinkkini pieniin pätkiin, eli se nyt joka kohtaan väliin siirtymätehosteita. Se ei myöskään näyttäisi leikanneen videoista juuri mitään ulos. Videoissa nimittäin on kaikki tämä tyhjä vielä mukana. Full length mallisesti tämä näyttäisi epäonnistuneen aika lailla täysin. Kokeillaanpa sitten, jos haluamme lyhyemmän videon. Hypätään tänne alkuun, komennetaan Create a video with AI ja tehdään täysin sama Kas näin, kaikki tarvittava on tänne tuotu. Komennan get started. Tällä kertaa päätän, että tehdään tästä noin minuutin mittaan ja annetaan tekoälyn siis leikata sisältöä kylmästi pois. Tässä samalla automatiikka miettii tätä videotamme. Joudumme odottelemaan hetkisen, kun pääsemme tästä pidemmälle. Viimeksi tätä odottelua ei ehkä tullut huomattua, koska käsittelimme näitä muita asetuksia. Ja me jälkeen kuitenkin saamme tänne hetken päästä esikatselun. Painan taas Next ja määritän tältä, että en halua tähän musiikkia. Ja hypätään taas timelineen katsomaan, minkälaista jälkeä tämä teki. Kurkataan vaan, minkälainen tästä minuutin mittaisena saatiin. Eli heti alkuun, alkuintrosta on etetty vain pieni loppu. Ja sen jälkeen päästään esittelyosuuteen, mistä ei olla tietysti leikattu pois tuota hiljaisuutta. Moikka moi, Peuvopi tässä. Haluan tänään näyttää, miten voit Teamsissa ottaa käyttöön älä häiritse tilan ja miten voit määrittää tiettyjä ja mielenkiintoisesti ruudunkappausosiossa on jätetty vain pieni pätkä, ja se, mikä olisi pitänyt leikata pois. Tekoäly ei siis vielä tällä tavalla kontekstia osaa videosta missään tapauksessa ymmärtää. Tässä kuitenkin käytin sellaista materiaalia, mikä toimii tosi huonosti tällaisen projektin kanssa. Itse asiassa valitsin tänne vähän aikojenkin semmoisen projektin, mistä en saisi niin hienoa jälkeä. Pitäisikö meidän kokeilla jotain, mistä saisi vähän hienompaa jälkeä? Komennan taas Create Video with AI. Se miten tämä nimittäin toimii, on siten, kun laitat sinne joukon fiilisvideoita. Esimerkiksi nämä esimerkit, mitä täällä näet, loma, häät, muistot ja niin edespäin. Eli jos syötät tänne videoita, missä ei ole niin tarkasti merkitystä, mitkä kohdat niistä otetaan ja sitten annat tekoälyn yhdistellä sen, tämä itse asiassa luo varsin hyviä clipshowta niistä. Esimerkiksi jos olet kuvannut vaikkapa puolen tunnin mittaisen videon, missä ensin ollaan häissä tuota vihkimistä kuvaamassa, sitten kuvataan vähän juhlallisuuksia. Tämä pystyy erittäin hyvin poimia sieltä pieniä highlight-hetkiä ja tehdä niistä yhdistelmän. Ja sellaisessa tämä toimii paljon paremmin. Esimerkiksi nyt olen valinnut tänne joukon mediaa, mitkä ovat fiilisvideoita nimenomaisesti. Komennan tästä Get Started, Tämän jälkeen valitsen Landscape tai Portrait sekä keston näille. Mennään yhdellä minuutilla. Annetaan automaatikan prosessoida tämä. Tämän jälkeen painan Nextia. Otan tässäkin tapauksessa musiikin pois, jotta voimme tutkia tätä ilman, että se häiritsee. Painetaan sitten Play ja katsotaan, minkä näköinen tästä tuli. Kuten näemme, nyt kun meillä on tällaista fiilistelymateriaalia, Tämä ei ole läheskään yhtä ongelmallinen kuin äsken. Automatiikka on poiminut minulle niistä osioita. Esimerkiksi se näyttää ensin tästä videoklipistä, jossa näemme rantaa jonkin aikaa, ja niin sen jälkeen hyppää seuraavaan. Solomme se tutkia tarkemmin, mitä kaikkea se on tänne ottanut. Edit in timeline näyttää meille totta kai taas tarkemmin tämän otannan. Esimerkiksi tässä se olisi poiminut meille ensin 38 sekuntia ensimmäistä videosta. Sen jälkeen siirrytään seuraavaan videoon jota poimitaan huomattavasti lyhyempi pätkä, ja sitten seuraavaan videoon. Kas näin. Eli nimenomaan tällainen fiilistelyvideo on huomattavasti mukavampi tehdä tällä tekoälyllä, mutta varsinaista videoeditoria tai videoeditointia tämä ei todellisuudessa vielä tee. Clipchampissa kävikin oikeastaan samalla tavalla kuin viime kerralla, kun kokeilin tekoälypohjaista videoeditointia. Eli ei sillä vielä saa oikein koherenttia jälkeä, jos haluat järkevää editointia. Jos haluat tehdä sellaista, missä sinulla on videoklippejä, joista pitää poistaa tiettyjä osuuksia, jotka pitää järjestellä tietyllä tavalla. Mutta silloin kun sulla on videomateriaali, missä ei ole niin merkitystä, mihin järjestykseen ja millä tavalla ne laitetaan, automatiikka osaa tehdä niihin erilaisia yhdistelmiä ja sitten tehdä niistä itse asiassa käyttökelpoista videomateriaalia. Varsinkin kun sulla on pitkään tällaista materiaalia, tuntikaupalla esimerkiksi tekoälyllä yhdisteleminen ja eräänlaisen clipshown luominen voi olla oikein hyvä vaihtoehto. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Mikäli olit muista käydä tilaamassa kanavani, sieltä löydät lisää tämänkaltaisia videoita ja paljon tekoälyasiaa joka ikinen päivä. Kannattaa myös käydä tykkäämässä tästä videosta, mikäli tykkäät siitä on auttua nimittäin kanavalleni ja kanavani kasvulle. Me voimme kiittää ja kuittaa.